Mennään konkretiaan. Tuossa Rehn jo aivan aluksi viittasi tähän tulevaan EU:n ensi viikon huippukokoukseen. Pitäisikö Unkarilta viedä tämä äänioikeus väliaikaisesti, jos se edelleen hangoittelee Ukrainan tätä 50 miljardin tukipakettia vastaan? Jos olette tätä mieltä, että tämä on nyt, otetaan kovat piippuun Unkarin kanssa, niin käsi ylös. No, saako sanoa tähän? Kaikki, mutta tässä oli 2 empiä, näinkö väärin, Stubb? Vähän mietitte ensin. En mä oikein empinyt. Muuten vaan hitaasti nostitte kättä. Ei, no vähän hidas muuten, mutta No niin, mutta Essayah vähän empi. Niin, tässä tietenkin voi ajatella, että ajankohta nyt ei ehkä ole kaikkein otollisin, kun tässä Ruotsin NATO-jäsenyyskin yritetään saada mahdollisimman nopeasti maaliin. Tänään he lupasivat sen hoitaa. Toivon, että tässä todellakin Unkari nyt ymmärtää tämän kokonaisuuden, ymmärtää, että on aivan yhtä tärkeää saada Ruotsi mahdollisimman nopeasti NATO-jäseneksi ja nähtävä myöskin, että me tarvitsemme tämän tukipaketin Ukrainan tueksi. Mutta tämä syy, minkä takia tällä hetkellä ollaan vähän kädettömiä näiden puolustustarviketeollisuuden toimitusten kanssa, on juuri se, että me olemme tuudittautuneet pitkään rauhan aikaan ja aika monet maat olivat jättäneet puolustusteollisuutensa huonoon kuntoon. Ja nyt sen ylösajaminen vie hetken aikaa. Suomi on pystynyt kohtuullisen nopeasti, on yksi niistä harvoista maista, jotka on pystynyt kohtuullisen nopeasti ajamaan ylös. Mutta tähän mennessä Ukrainalle on toimitettu vähän sitä sun tätä, mitä nyt sattunut olemaan ylijäämää. Nyt on ihan oikeasti aloitettava Ukrainalle niiden tarvikkeiden toimittaminen, joita se oikeasti tarvitsee tämän sodan voittamiseen. Oli aika epäileväinen tämän Unkarin äänioikeuden viemisen kanssa. Mikä on Andersson ja Harkimon kanta? Mä oon kyllä eri mieltä tästä. Mun mielestä EUn piirissä on itse asiassa katsottu tätä Unkarin toimintaa ja Unkarin kiristystä vähän liiankin kauan. Eli kyllä mä itse olen sillä kannalla, että nyt on niin kuin aika myöskin sitten ottaa kovat keinot käyttöön. Ja myöskin ollaan pakottaa Unkari itse ja unkarilaiset käymään keskustelua siitä, että miten he itse näkee oman roolinsa Euroopan unionissa. Miten he näkee oman roolinsa Natossa tulevaisuudessa, minkälaista yhteistyötä halutaan tehdä. Ja huolehtia siitä, että Unkari ja Orbanin kaltaiset autoritaariset johtajat eivät pysty sisäpoliittisista syistä asettamaan tämän Ukrainan tuen vaaraan. Koska se, että tämä Ukrainan tuki jatkuu, on äärimmäisen tärkeää. Sen lisäksi, että annetaan aseellista ja taloudellista tukea, niin pitää totta kai huolehtia myöskin siitä, että tämä pakotepolitiikka toimii. Siitä huolimatta, että Venäjä on siirtynyt sotatalouteen, niin meidän intresseissä on kyllä se, että Venäjä ei esimerkiksi pysty ostamaan komponentteja länsimaista, jotka he käyttävät asevalmistuksessa. Niin kuin tässä nyt vähän tapahtuu. Harkimo. Kyllä. No joo, kyllähän tässä tarvitaan Unkari, mutta on tässä muitakin maita, jotka voi lähteä siitä. Mutta vaikka me saataisiin ne 50 miljardia, niin kuin Jussi sanoi, niin aseita ja ammuksia ei ole. Että jos USA:n apua ei saada, jos niiden jää jostain sisäpoliittisista asioista kiinni, niin silloin Ukraina ei pärjää. Se on ihan selvä. Pitää saada USA mukaan tähän. Nythän Norja esimerkiksi on satsannut 760 miljoonaa ja palkannut 700 ihmistä ja tekee ammustehtaan sinne. Tämmöisiä me tarvitaan paljon enemmän, jos me meinataan saada apua Ukrainaan. Sitten Rehn ja Haavisto. Euroopan parlamenttihan otti hyvin ankaran kannanoton Unkarin äänioikeuden poistamisen puolesta, tai ainakin uhkasi sillä, tai sanoi, että komission pitää uhata sillä. Se oli mielestäni ihan oikein, ja peruste siihen on se, että Unkari toimii tällä hetkellä, tai on pitkään jo toiminut vastoin Euroopan strategisia intressejä turvallisuuspolitiikassa, ja sen takia on mielestäni oikea linja edetä siihen suuntaan, että tarvittaessa äänioikeus pois Unkarilta, jos se jatkaa tätä yksin kulkemista ja blokkaa Euroopan kannalta aivan välttämättömät päätökset. Onko teidän mielestänne se ensi viikon kokous se paikka, jos Unkari blokkaa silloin edelleen? Se on tuon kokouksen ympärillä. Se, että tietysti parempi, että kyettäisiin tätä kannustinta tai uhkaa ylläpitämällä saamaan Unkari mukaan. Näinhän usein käy, eli tämä kannattaa ottaa ikään kuin insentiivinä. Mutta jos ei se toimi, niin sitten täytyy mennä perimmäisten kysymysten äärelle. Niin, Haavisto, uskotteko, että EU-maat muut uskaltavat tämän päätöksen tehdä? Se on aika raju toimenpide. Se on raju toimenpide ja täytyy tietysti muistaa, että Unkari juuri tänään on ilmoittanut, että aikoo hyväksyä tämän Ruotsin NATO-jäsenyyden. Ajattelin näin, että se saattaa olla suhteessa näihin tuleviin uhkiin, joita tässä tulee, että Unkari sitten viime kädessä perääntyy ja toivottavasti näin käy. Mutta mikäli ei käy, niin silloin täytyisi voida 26 maan piirissä tehdä se päätös. Ja tässä tulee koko EUn ulkopoliittisen päätöksenteon ongelma, että yksi maa voi blokata tätä päätöksentekoa. Ja jos ja kun EU vielä laajenee, niin
pitäisi mennä uuteen järjestelmään siinä, että yksi maa ei voi tätä päätöksentekoa estää. Kyllä, EUta pitää uudistaa tältä osin. Joo, se on hyvin vaikea asia. Minusta on selkeää, että tuohon peliin kannattaa heittää se mahdollisuus, että Unkarilta se pois otetaan. Mutta tuohon Jutan G7-maiden asiaan, Euroopan unioni on ollut tässä vähän laiska letkeä, eli nuo muut olisi valmiita menemään pitemmälle ja käyttämään sitä 250 miljardia ja nostaa niitä korkoja. Nyt on siis 11 hetki tarttua tähän. Meidän pitää aloittaa nyt ne rakennustyöt sen varalle, että mitä Venäjä on 5 tai 10 vuoden päästä. Ja ottaa tosissaan nämä asiat eikä miettiä niin kuin sitä ja tätä ja kolmatta asiaa. Eli nyt pitää keskittyneesti ymmärtää edessä oleva iso strateginen haaste. Ja meillä ei ole mitään hätää, kun me teemme sen ajoissa. Jälkijättöisesti se on vähän sama kuin suomalainen ministeri, joka ennen talvisotaa totesi, että oli hyvä, ettei nostettu kauheasti puolustusmenoja. Lyhyt kommentti, Urpilainen. Niin sitten kun joskus ehkä tulevaisuudessa säkin, Mika, olet ministeri, niin sä tiedät, että ministerin ja myöskin komission pitää aina toimia myöskin lainsäädännön mukaan, että me ei voida toimia vastoin lakia. Ja sen takia on tietenkin vienyt myöskin aikaa löytää esitys, jolla me aidosti voidaan käyttää Venäjän jäädytettyjen varojen korkotuloja. Ja nyt semmoinen esitys on tehty ja siitä neuvotellaan G7-maiden kanssa ja toivottavasti päästään yksimielisyyteen mahdollisimman nopeasti. Mutta mä oon Jalliksen kanssa siitä samaa mieltä, että puolustusteollisuuteen pitää investoida Euroopassa. Ja kyllä meillä on nyt käynnissä hankkeita, mutta meidän pitää saada volyymia kasvatettua. Ja Pekan kanssa on samaa mieltä siitä, että ulkopolitiikassa EU:ssa pitää siirtyä määräenemmistöpäätöksentekoon. Se on aivan kestämätön tilanne, että meillä on yksi maa, joka blokkaa kantojen ottamisen ja sitä kautta heikentää Euroopan unionin globaalia roolia. Että tässä meidän pitää päästä eteenpäin. Hyvät kommentit vielä Halla-aho ja sitten Stubb. Sitten mennään. Unkarin toiminta Ukrainan ja Venäjän suhteen vaarantaa hyvin selkeällä tavalla meidän kaikkien turvallisuuden. Ja se, että yksi maa pystyy estämään EUn toiminnan Ukrainan tukemisessa tai Venäjän rankaisemisessa, kertoo kyllä EUn syvälle menevistä rakenteellisista ongelmista. Äänioikeuden poistaminen on siinä mielessä ongelmallista, että se luo tietysti ennakkotapauksen ja kaikki alkavat miettiä omalta kohdaltaan, että missä tilanteessa voitaisiin sitten toimia samalla tavoin jonkin muun maan suhteen. Ehkä enemmän käyttäisin tässä EU-rahoitusta kuitenkin työkaluna, koska siitähän Unkari on mitä ilmeisimmin kiinnostunut. Eli näitä järeitä keinoja vielä. Siis isossa linjassa mä oon Jussin kanssa eri mieltä. Nyt täytyy muistaa, että Euroopan unioni ei ole koskaan historiassa aikana ollut niin yhtenäinen kuin mitä me ollaan tämän kriisin edetessä oltu. Mulla on kyetty erittäin tehokkaasti vyöryttämään 12 sanktiokierrosta, rahoittamaan Ukrainaa, myös viemään sinne aseita. Yksi Euroopan unionin suurimmista ongelmista on se, että ulkopolitiikassa ja turvallisuuspolitiikassa ei tehdä enemmistöpäätöksiä. Niitä tarvitaan, muuten mennään joka kerta pienimmän yhteisen nimittäjän kanssa, ja tällä kertaa se on ollut Unkari. Meidän täytyy nyt kiertää tämä ongelma ja löytää ratkaisu tähän 50 plus 20 miljardin pakettiin. Ja olen aivan varma siitä, että Euroopan unionin juristeilla ei siihen tulee olemaan aivan tarpeeksi luovuutta, että ratkaisu saadaan aikaiseksi. Vielä Anders. On hyvä muistaa, että Unkari on seuraava puheenjohtajamaa EU:ssa ja tämä ehkä tahtoo nyt unohtaa. Tässä on todella tärkeää, että pidetään että yhtenäisyys säilyy nyt EU:n sisällä. Pakko todeta kuitenkin tähän Halla-ahon puheenvuoron, että Unkarin osaltahan on jo yritetty tätä rahoituksen jäädyttämistä ja Unkarihan myöskin kiristi tällä, eli sai vapautettua osan näistä varoista siitä huolimatta, että kuitenkin blokkasi tämän Ukrainan tukipaketin. Sen lisäksi EU:ssa on myöskin yritetty näitä oikeusvaltioon liittyviä artikla 7-prosesseja ja kaikkea muuta Unkarin suuntaan, jota muun muassa perussuomalaiset on Euroopan parlamentissa vastustanut. Eli kun ottaa huomioon kaikki ne toimenpiteet, mitä jo on yritetty, kaikki se, mitä on tehty, niin kyllä mun mielestä on ihan loogista, että nyt käsitellään ja keskustellaan näin rajuista toimenpiteistä, ottaen huomioon sen, mikä tässä on pelissä, eli EUn tuki Ukrainalle tilanteessa, jossa Ukraina todellakin tarvitsee sitä. Kaikki kannattaisi pitää yhtenäisesti mukana. Se on koko EUn etu ja se on Ukrainan etu viime kädessä. Silloin me mennään, Sari, aina pieni. Eli siis Euroopan unionihan menee yleensä 3 kautta. Ensin on kriisi, sitten tulee kaos, sitten syntyy epätäydellinen ratkaisu. Kyllä me voimme elää sen kanssa, mutta tietyissä eksistentiaalisissa kysymyksissä me tarvitsemme enemmistöpäätöksiä. Muuten me emme voi taata sitä turvaa, jonka Ukraina tällä hetkellä tarvitsee. No niin, kiitoksia.